Moro, mä oon Aleksi Jansson. Tää on Mielikuva ja ei tästä tuu yhtään mitään. Mä en jaksa seistä enää. Mä en vois kuinka paljon seistä tänään. Mä haluun istua välille, ei tuu mitään. Paljon parempi. Moro kaikille! Mä oon Aleksi Jansson ja tää on Mielikuva. Ohjelma, jossa me katsotaan viikoittain yksi teatterilevityksessä tai vuokralla saatavilla olevista uutuuksista ja jaetaan siitä omia ajatuksia. Lisäksi me arvotaan joka viikko yhdelle kommentin jättäneestä liput Finkinon teattereihin tai lahjakortti Filmtowniin. Ja näin sullakin on mahis päästä nauttimaan elokuva-uutuuksista. Tällä viikolla me katsottiin elokuva nimeltä Parker. Elokuva kertoo mestarivarkaasta nimeltä Parker, joka varastaa vain niiltä, joilla on siihen varaa, ja satuttaa vain niitä, jotka ovat sen ansainneet. Viimeisimmän ryöstön jälkeen Parkerin rikoskumppanit kääntyvät häntä vastaan ja jättävät hänet kuolemaan. Most importantly, if you say you'll do something and you don't. Do it! Yllätys, yllätys. Parker selviää hengissä ja haluaa kostoa. Kostotarinan pääosassa ovat Jason Statham ja Jennifer J.Lo Lopez. Elokuvassa vilahtaa monta muutakin tuttua naamaa, muun muassa Michael Chiklis ja Nick Nolte. Elokuvan on ohjannut Taylor Hackford. Give me a name. Someone on the inside. It's Rogers. Daniel Palmer, San Antonio, Texas. Tarinalle asetetaan alussa hyvin perusta, mutta itse juoni on yksinkertainen. Mies tulee petetyksi ja haluaa kostaa. Yksinkertainen juoni on Stathamin tähdittämissä leffoissa hyvin yleistä. Mutta tällä kertaa yksinkertainen juoni on hyvin naamioitu. Stathamin roolihahmo jää kuitenkin tyngäksi ja päähenkilöön on vaikea saada mitään otetta. Statham on selvästi ikuinen yhden ilmeen mies, ja niin tässäkin. Sallikaa minun demonstroida. Tässä on Statham vihasena. Sitten tässä on surullisena. Ja turhautuneena. Hiffasitte varmaan idea. J.Lo esittää hyvin roolinsa Leslie Rogersina ja tuokin tarinaan kaivattua piristystä. Roolihahmo on epävarmuudessaan ja tyhmyydessään jopa ihan hauska. Ja täytyy myöntää, että yli 40 vanha Lopez on kunnioitettavan hyvässä kunnossa. Parker perustuu Donald Westlakein kirjoittamaan novelliin Flash Fire, ja roolihahmo on esiintynyt yhteensä 27 novellissa ja 8 elokuvassa ennen tätä. Parker on kuitenkin ensimmäinen elokuvasovitus, jossa päähenkilön nimi on novelleista tuttu Parker. Arvosanaksi elokuva on saanut IMDb:ssä 6.2/10. Rotten Tomatoes-sivuston kriitikot ovat antaneet 38/100 ja käyttäjät 61/100. Finkinon sivulla arvosana on 5/5, mutta se tulee varmasti vielä muuttumaan, kun useammat ihmiset käyvät katsomassa elokuvan. Elokuvan kuvaustyyli on maanläheinen ja alussa on mukavasti käytännön efektejä. Loppua kohden mentäessä tulee kuitenkin muutama huonolla tietokonegrafiikalla pilattu kohtaus. Miksiköhän? Ehkä elokuvan efektejä on ollut tekemässä useampi taho, tai sitten on haluttu säästää siivouskustannuksissa. Action-elokuvien ystäville ja varsinkin Jason Statham-faneille ehdottomasti katsomisen arvoinen pari tuntia.
Mitään syvempää tarkoitusta on turha kuitenkaan odottaa, vaikka päähenkilö esitelläänkin periaatteita kunnioittavana rosvona. Mielikuvan arvosana elokuvasta Parker on 6/10. Kävikö sä katsomassa elokuvan Parker? Mitä olit mieltä? Osallistu arvosteluun kommentoimalla mielikuvan jaksoa joko YouTubessa, alexjohansson.net-sivustolla tai Facebookissa. Ja samalla osallistut viikoittaiseen arvontaan. Tällä viikolla arvomme liput Finkinoon, joten jätä kommenttisi viimeistään perjantaina ja ensi viikon voittaja voit olla sinä. Viime viikolla kävimme katsomassa elokuvan A Good Day to Die Hard. Ja viime viikon jakson pääsit katsomaan alla olevasta linkistä. Viime viikon voittaja on Veera, joka oli jättänyt kommentin alexjohansson.net-sivustolle. Onneksi olkoon! Veeralle lähtee 2 lippua Finkinon leffateatteriin. Mä oon Alex Johansson, tää on Mielikuva ja me nähdään taas ensi viikolla.